Moi, mä oon Ella ja tässä videossa mä kerron Los Angelesin ja New Yorkin kielimatkoista. Los Angelesiin pääsee 14-16-vuotiaat ryhmämatkalle. Aktiviteetteina siellä on retki Disneylandiin, Hollywood-kyltin näkeminen livenä ja shoppaileminen kuuluisilla kaduilla. Viikonloppumatkalle San Franciscoon, EF:n omiin bileisiin. Majoitus on isäntäperheessä tai sitten kampuksella. Los Angelesiin voi lähteä 3 viikoksi. Miettikää. 3 viikoksi ilman vanhempia ja tutustumaan uusiin ihmisiin. Ihan sikahuikeeta. Mä oon ite lähtemässä ensi kesänä 1.7. Los Angelesiin 3 viikoksi. Ja mä ootan sitä niin innolla, niin kuin suosittelen oikeesti. Siis mun huoneessa jotenkin ihan todella kuuma. Että niinku mä piti vaihtaa tätä asua niin äkästi ihmetellä. Joo, tästä tulee nyt yksi tosi tärkeä juttu, että jos lähtee 3 viikoksi johonkin reissuun, niin kannattaa miettiä, että niinku, onko temppuinen matkalaukku ihan tarpeeksi sinne. Sitten kun tulee vielä tuliaisia ja sitten kaikkea mitä sä ostat, niin girl, toi ei tuu riittää toi pieni matkalaukku. Jos sä oot miettinyt, että lähdet ensi kesäksi EF:n kielimatkalle, niin kannattaa miettiä, että miten sä hommaat sinne sun rahat, koska mä sanon sulle, että sillä tulee menemään tosi paljon rahaa. Niin kannattaa miettiä, että säästää rahaa ja tekee vaikka jotain kotitöitä, töitä, kaikkea tollaista. Kannattaa miettiä myös niin kuin monipuolisesti, että mitä vaatteita sinne ottaa. Tai niin kuin Los Angelesissa varmasti on tosi lämmin, niin sinne kaikki shortseja, toppeja ja pari semmoista pitkää vaatetta. Ja ei kannata ottaa koko laukkuu täyteen sun omia vaatteita. Sä tulet ostaa siellä uusia vaatteita. Ihan sitä varmasti. Sitten New Yorkissa se ei oo niin lämmin. Tai silleen, you know. Okei, nyt te unohdatte, mitä mä just äsken sanoin. Ja jos te mietitte, mistä on ostettu, niitä on ostettu Saksassa. Siellä reissussakin nesteytys hyvänä, koska te ette halua pyörtyä siellä kuumuudessa. Niin kuin, joo. Jos te haluatte alekoodin mulla, niin tulkaa kysyä YVstä. Ja multahan saa siis 100 € alekoodin. Ja sitten, jos sä varaat ystävän kanssa samaan aikaan niin kuin matkan, niin te saatte 50 € alennusta. Oh my god. Siis mut tuli just mieleen, että sinne reissuun olisi ihan sikakiva hankkia semmonen niinku kamera. Minun voisi ottaa kivoja kuvia, koska kameralla saa niin hienoja kuvia. Niin kun puhelimen kameralla ei saa niin hienoja, niin semmonen aito kamera, semmonen, se on salama, se on niin hieno. Niin kuin suosittelen. Ja varsinkin ulkomailla, niissä on ihan sika hienoja kuvia, vaikka jossain rannalla. Tai jossain niin kuin nähtävyyden kanssa, kun olet niin hitoutta joulua. Mutta joo. New York on yksi suosituimmista EF:n Yhdysvaltojen kohteista. New Yorkissa opiskellaan englantia. Englannin oppimisen lisäksi New Yorkissa pääset esiin näkemään Vapaudenpatsaan livenä ja viikonloppureissulle Bostoniin tai Washington DC:hen. Vierailulle Empire State Buildingiin tai sitten Broadway Showlle. Pääsette Outlet-ostomatkalle pelaamaan kampukselle esim. Jalkapalloa, lentopalloa, koripalloa tai vaikka uimaan hienoihin sisäuimahalleihin. New Yorkin ryhmämatkat on 14-16-vuotiaille ja sitten yksilömatkat on yli 16-vuotiaille. New Yorkissa voi majoittua isäntäperheessä, kampuksella tai sitten asuntolassa. Tällä hetkellä EF:llä on Black Friday-alet, jotka on voimassa 28. päivä tätä kuuta, ja niitä aleja kannattaa todellakin käyttää. Plus multa saa 100 € alekoodin YVstä. Multa voi kysyä mitä tahansa kysymyksiä New Yorkiin tai kielimatkoihin liittyviin asioihin.